Kalliokoski, vaan mikä koski se on? Ei muuta kuin... Joo, kamera on kuvaamassa. Olette suorassa lähetyksessä. Paitsi me ollaan suorassa törmäyslinjalla. No niin. Eli ensin mökkiä kohti ja mennään vähän tonne vasempaan laitaan. Tossakin kiviä, niin... Häh? Ei, joo. Näin. Mennäänpä oikealle, kokeillaan vielä. Ja nyt on se tiukka paikka. Joo, varo! Oota! No. Tää on jännää, juhuu! Kaikkia voi tapahtua. Tää on haasteita. Meinasin tipahtaa, mutta en tipahtanutkaan, kun ei se kaukana oo. Oli meillä tiukat mutkat tossa. Voi peeveli. Oli parempi. Me mentiin niin surkia reittiä kuin ollaan ja voi, mutta oli vähän jännittävää. No kun poikittain tuolla näkälä, mitä tuo virtaa tuo liru tuolla vasemmalla. Sieltä piti tehdä aika tiukkoja taitoksia ja kiviä oli siellä sun täällä ja yhden kerran mä menisin tipahtaa ihan tökkäyksestä niin täältä vaatista tuonne Ahveten valtakunnan puolelle. Alright. Se oli hauska. Hyvä ettet kääntynyt, täytyy Annukka sanoa, että teit juuri niinku piti. Me haetaan tämmösiä haasteita aina väliin.